Tervehdys! Mä olen Bennu Majabakka, kulttuurituotannon lehtori Humakista ja Vevent-hankkeessa mukana. Tässä esityksessä mä kerron teille pilotista, jossa Turun musiikkijuhlien VIP-asiakkaille toteutettiin erityistä sisältöä tapahtuma-osallistumisen lisäksi. Ja mä käyn tässä läpi tämän keissin tavoitteet, tuotantoprosessin ja tuon näkökulmia tuottajan vinkkelistä, mikä onnistui, mikä ei onnistunut, mikä oli hankalaa ja mitä siellä oikein sit kulissien takana tapahtui. Tässä on mukana myös Turun musiikkijuhlien tuottajan sekä Joanin edustajan haastattelut, joten pysy mukana. Tämä toteutettu pilotti oli 1/4 ja tässä tavoitteena oli kokeilla uutta tapaa lisätä elämyksellisyyttä osallistujan näkökulmasta ja samalla pohtia, mitä taloudellisia hyötyjä eri osapuolet vois tämän tyyppisestä kokeilusta tai tämän tyyppisestä toiminnasta saada. Ja käytännössä, mitä me tässä tehtiin, me kehitettiin Turun musiikkijuhlien yhteen konserttiin extra, joka toisi lisäarvoa tapahtumalle, yhteistyökumppanille ja sitten osallistujille. Kohdekonsertiksi valikoitu tenori Tuomas Katajalan konsertti 14.8. Turun konserttitalolla. Ja ohjelmistona tässä konsertissa oli Schumannin lead-laulusarja Dichterliebe, josta te kohta kuulette sitten vähän enemmän. Tämä konserttitapahtuma oli tarkoitus järjestää hybriditoteutuksena sieltä konserttisalista, ja Liveto oli tässä sitten buukattu toteuttamaan tämä virtuaalitoteutus. Tästä syystä tämän ideoinnin, mitä me lähdettiin tekemään, tuli keskittyä tuomaan osallistujille jotain semmoista ylimääräistä, joka olisi saatavilla sekä siellä live-tilanteessa että sitten siellä virtuaalisesti päätelaitteiden kautta mukana oleville. Ja me päädyttiin ajatukseen, jossa tuotettaisiin pääyhteistyökumppanille, tapahtuman pääyhteistyökumppanille Turun seudun osuuspankille insertti, joka tulisi niiden omistaja-asiakkaiden käyttöön. Toisin sanoen nämä kutsuvierat saisi ennen konserttia linkin materiaaliin, jossa esiintyjä veisi kuulijat kulissien taakse sen esityksen sisällön tarinaan ja omiin kokemuksiinsa. Jotain semmoista eksklusiivista, jota muut katsojat ei pystyisi saamaan. Ja toteutusmuodoksi tähän me valittiin videoinsertti, jota täydennettäisiin sitten Joanin tuottamalla 3D-sisällöllä. Ja katsotaan nyt tähän kohtaan tämä video lopputulos. Tervetuloa meidän konserttitiimme Turun musiikkijuhlille, Turun seudun osuuspankin omistaja-asiakkaat. Tämä extra on luotu Turun musiikkijuhlien ja pankin yhteistyönä. Tämä laulu, jonka lauloin tässä juuri teille, niin on Schumannin Dichterliebe-laulusarjasta laulu Ich grolle nicht, en kaivo en, joka kertoo tällaista epätoivosta tässä vaiheessa laulusarjaa nimenomaan. Ja kuitenkin tässä laulussa hän kaipaa unessaankin rakkaimpaansa ja yön sydämessään. Ja hän näkee käärmeeni sydäntäni syövi, näin kultani kuinka kurja elämässä on. Mutta hän ei kaipaa sitä ollenkaan. Hän käy tässä tällaista vuoropuhelua oikeastaan sitten niin kuin tuskan ja kaipuun ja kaihon ja epätoivon välillä. Schumann ensinnäkin on ollut tämän romantiikan aikakauden sellainen, oikeastaan voisi sanoa yksi tärkeimmistä säveltäjistä. Ja tämä meidän Dichterliebe-laulusarja, joka nyt tullaan siellä esittämään Turun musiikkijuhlilla, niin on myöskin tärkeimmistä liitsarjoista, joita on sävelletty. Ja tämä laulusarja Heinrich Heinen runoista, joita monet säveltäjät käyttivät muutkin kuin Schumann. Ja tämä laulusarja kyseinen niin käsittää 16 laulua, jotka voisi ajatella, että ne jakautuisi 4 laulun ryhmään, jossa puhutaan onnensävyistä ensimmäisessä neljänneksessä,
toisessa neljänneksessä oikeastaan voisi sanoa, että puhutaan epätoivosta, kolmannessa katkeruudesta ja neljännessä ollaan tietyllä lailla unimaailmassa, epätodellisuudessa. Mutta taas tämä laulusarjalla siellä lopussa, 16. laulun lopussa oikeastaan palaa loppusoiton myötä hituisen siihen alun haikean semmoisen rakkauden tunteeseen, eli se on jonkinlainen paluu siihen alkupisteeseen. Ja laulusarja voi oikeastaan kuvata, että kun puhutaan lead-laulamisesta, lead-yhteistyöskentelystä, niin voidaan puhua, että se on 50% laulajan osuutta ja 50% pianistin osuutta. Ja se on todella paljon solistisia piano-osuuksia, mitä sitten siinä on kuultavissa. Joko ne on alkusoiton yhteydessä tai sitten se päättää se yksittäinen liidi sitten sen tunnelman jollakin tavalla, tai se avaa sitä sitten jollakin uudella soinnulla tai puhtaudella sitten kohti seuraavaa tekstiä, joka on sitten tarkoitus sitten esittää seuraavassa liidissä. Oikeastaan tällaisella maailmalla sitä mennään, ja tämä laulusarja itsessään sitten, jos haluaa vähän mennä siihen, niin sijoittuu siihen aikaan, kun Schumann sävelsi tätä laulusarjaa, niin silloin heillä oli hyvin vaikea yhteiselämä hänen rakkaimpansa Clara kanssa. Ja siinä on ollut oikeudenkäyntejä ja erilaisia isoja vuosikausia kestäneitä ristiriitoja sitten Claran isän ja Robert Schumannin välillä ja tämän heidän rakkauden esteenä niin sanotusti. Ja tähän se niin pohjautuu. Tämä on tietyllä lailla tämmöinen niin rakkauden, ei ylistys, mutta sen kertomus rakkaudesta ja tarinasta ja sen onnistumisesta, mutta toisaalta se sisältää hyvin kipeitä erilaisia epätoivon ja rakkauden moniasteisia vivahteita. Hienoa kaikki, että olette mukana sillä striimin ääressä tässä konsertissa, joka nyt tulee tässä Turun musiikkijuhlilla. Itse esitän Dichterlieben, eli Schumannin laulusarjan Dichterliebe, joka koostuu 16 laulusta. Toivottavasti nautitte konsertista ja ilo olla musisoimassa täällä yhdessä muiden kollegoiden kanssa. Siinä siis Turun musiikkijuhlille tuotettu videoinsertti, ja katsotaan nyt millaisia vaiheita tämän insertin tuotantoprosessiin liittyi. Niin kuin yleensä kaikissa tuotannoissa tai valtaosassa tuotantoja, suurin työ tehdään ennen tätä itse H-hetkeä. Oli se H-hetki sitten tapahtuma tai lopputuotos tai mikä tahansa, toki riippuu nyt vähän minkä tyyppinen keissi on kyseessä. Mutta sillä ideointi, suunnittelu, valmisteluvaiheella, rakentamisvaiheella on se kaikkein suurin merkitys, ja siinä monesti tehdään sitä työtä niin kuin pitkäjänteisesti, ja sitten on se itse toteutus, ja sen jälkeen tulee jälkituotantovaihe, ja tuottaja häärii siellä sitten kaiken keskiössä, eikä välttämättä se tuottajan roolia ja panosta kovin paljon nähdä ulospäin. Turun musiikkijuhlien kanssa oli jo projektin alkuvaiheessa tai suunnitteluvaiheessa sovittu yhteistyöstä, mutta siellä sitten tapahtui isoja organisaatiomuutoksia, henkilöstövaihdoksia, ja tämän johdosta keskustelu jouduttiin sitten aloittaa ihan alusta helmikuussa 2021, eli pohdittiin, että voidaanko ylipäätänsä tehdä yhteistyötä Turun musiikkijuhlien kanssa, ja tästä alkoi sitten tuottajan työ. Ja silloin keväällä 2021 koronatilanne oli Suomessa hyvin epäselvässä vaiheessa, eikä varmuutta tapahtumien toteutumisesta siinä vaiheessa ollut. Ja tämä aiheuttikin pitkiä viivästyksiä tähän liikkeelle lähtöön. Turun musiikkijuhlien ohjelmistohan luonnollisesti on tuossa kohtaa yleensä jo ollut aika kuinka kauan valmiina, mutta tässä tilanteessa se oli poikkeuksellisesti lyömättä lukkoon. Ja tästä johtui sitten, että tämän projektinkaan toteutuskohtaa ei voitu sopia heti kovin tarkkaan. Turun musiikkijuhlilla siis on monta tapahtuma-ajankohtaa, se ei ole tämmöinen yhden viikonlopun festari. Ja alustavasti sitten päätettiin, että päätapahtumien yhteyteen me ei lähdetä kokeilemaan tätä pilottia, koska muuttujia on tämän vallitsevan tilanteen vuoksi liikaa. Alustavasti siis sovittiin, että pilotti, mikä tahansa se sitten tuleekin olemaan, niin toteutettaisiin jonkun pienemmän konsertin yhteydessä. Ja kun sitten huhtikuuhun päästiin, niin Turun musiikkijuhlien sisällöt oli lyöty lukkoon, ja
ja oli mahdollista aloittaa neuvottelut käytännön toteutuksesta. Ja siinä vaiheessa Turun musiikkijuhlat nimesi tämän 14.8. toteutuvan konsertin sitten tapahtuman kokeilukohteeksi. Eli tapahtumaksi valikoitu Dichterliebe ja 8 Songs for Mad King -konsertti Turun konserttitalolla, jossa tenori-tuomari Tuomas Katajala esiintyi, ja mukana oli myös sitten Thomas Florion konsertti, ja tässä tapauksessa keskityttiin Tuomas Katajalaan, koska ei ollut mahdollisuuksia sitten lähteä ulkomaille tekemään Thomas Florion kanssa tätä tuotantoa. Ja näissä Vevent-hankkeen aikaisemmissa Vevent Forum-tapahtumissa oli sitten esitelty erilaisia uuden teknologian alustoja ja toimijoita ja vaihtoehtoja. Turun musiikkijuhlat oli kutsuttu mukaan seuraamaan näitä tilaisuuksia, ja näiden esiteltyjen toimijoiden joukosta valittiin sitten sopivaksi toteuttajaksi tälle projektille Joan, josta kuulette kohta vähän lisää. Ja vielä tähän tuotantovaiheeseen liittyy 4. tärkeä tekijä, tämän Turun musiikkijuhla-tapahtumakokonaisuuden pääyhteistyökumppani Turun seudun osuuspankki, eli he kutsuttiin mukaan myös tämän sisällön suunnitteluun. Ja toteutuksen kantavaksi ideaksi valikoitu tämän konsertin temaattisen sisällön visualisointi virtuaaliseksi kokemukseksi Turun seudun osuuspankin omistaja-asiakkaille. Eli käytännössä kyse oli siis tämmöisen 3D-pelimoottoria hyödyntävästä videoinsertistä, joka toimitettaisiin konserttiin tuleville Turun seudun osuuspankin omistaja-asiakkaille ennen tapahtumaa katsottavaksi jollain päätelaitteella. Ja Intertissä tässä vaiheessa oli sitä ajatus, että joku tapahtuman esiintyjistä avaisi sen konsertin, sen esitettävän kappaleen taustoja, ja sitten tätä tarinaa elävöitettäisiin Joanin laatimalla virtuaalisella sisällöllä. Eli tästä lähti käyntiin tämmöiset nelikantaneuvottelut, jossa kaikkien kanssa sitten yritettiin löytää sopiva toteutustapa, ja sitten me sovittiin ne visualisoinnin kohteet, jotka valittiin tämän konsertin tematiikan ja tekstien pohjalta. Ja aika pian Joan teki näistä visualisoinneista sitten demot, joiden pohjalta saatiin käsitys, että minkälaista sisältöä heiltä sitten olisi luvassa. Kun raamit tälle toteutukselle oli saatu sovittua, niin lähdettiin laatimaan käsikirjoitusta, jonka pohjalta Joanin sitten oli tarkoitus toteuttaa tämä visualisointi. Ja tämän käsikirjoituksen pohjalta me sitten järjestettiin tapaaminen kuvaussessio konsertissa esiintyvän Tuomas Katajalan kanssa, jota haastateltiin ja kuvattiin videolle. Ja tämän videoinsertin olisi määrä valmistua elokuun alkuun mennessä, eli tämmöinen aikajänne tässä sitten oli. Ja tässä tapauksessa tämä käsikirjoituksen toteuttaminen tai toteutuminen ei tapahtunut ihan kaikkien taiteen sääntöjen puitteissa, vaan mä tapahtuman tai tämän projektin tuottajana laadin ensin semmoisen pohjan käsikirjoituksen insertille, ja sitten me vietiin sitten eteenpäin jonkunnäköisellä devising-menetelmällä, eli kaikki osapuolet osallistuivat siihen yhdessä tekemään. Jokainen toi siihen omia ajatuksia ja toiveitaan. Turun seudun osuuspankkia tietysti kuunnellen, että mitkä tässä oli pääyhteistyökumppanin toiveet. Ja Turun seudun osuuspankki esitti, sit mitä heidän näkökulmasta siinä tulisi olla, mitä pitäisi näkyä, ja Turun musiikkijuhlat toimitti tämän esityksen, tämän konsertin sisällöllistä taustatietoa, eli materiaalia liittyen siihen Tuomas Katajalan Dichterliebe-esitykseen. Ja totta kai tämä sisältöön tutustuminen vaati sitten perehtymistä, että osasi sen haastattelun käsikirjoituksen tai sen insertin käsikirjoituksen sitten laatia. Ja näiden ehtojen varassa me työstettiin sitten yhdessä kästäri noin 5 minuutin insertille. Ja sitten sovittiin tapaaminen Tuomas Katajalan kanssa ja lähdettiin tekemään kuvauksia. Tuotannollisessa näkökulmassa tästä ehkä niin kuin tuottajan yksittäinen suurin tehtävä oli nimenomaan tämä videokuvausten toteuttaminen.
palkkasin tähän mukaan freelance-kuvaajan, jonka kanssa me tehtiin suunnitelma, mitä tarvitaan siellä kuvauksessa, minkälaista kalustoa siellä tarvitaan ja minkälaisessa lokaatiossa tultaisiin kuvaamaan. Ja sitten sovittiin nämä paikat. Paikaksi valikoitu Tuomas Katajalan atelier tai studio siellä Hämeenlinnassa ja sinne sitten mentiin. Kuvaukset toteutettiin 2 kameralla, jos toinen oli liikkuva kamera, toinen staattinen kamera. Meillä oli vielä 2 LED-kuvausvaloa ja äänityksessä me käytettiin Zoom-tallenninta ja langattomia mikrofonia, joka jälkeenpäin osoittautui mun mielestä puutteelliseksi ratkaisuksi. Siinä olisi pitänyt äänen laatuun panostaa enemmän, koska tästä tuli sitten näitä lauluosuuksiakin mukaan. Tuomas oli tosi mukava haastateltava. Meillä oli siis ajatus tehdä lyhyt 5-10 minuutin insertti, ja mehän kuvattiin varmaan tuommoinen 3 varttia materiaalia, ja hän esitti siellä spontaanisti muutaman biisin, että editoitava oli aika paljon. Me päädyttiin sitten lopulta siihen, että Joan hoitaa tämän editoinnin samalla, kun se suunnittelee tämän 3D-toteutuksen, graafisen toteutuksen siihen päälle. Ja Joan laatikin sitten tästä insertistä ehdotuksen, jota me jalostettiin heidän kanssa tuommoinen 3-4 kierrosta. Eli he teki meille versioita, joihin mä sitten laitoin kommentteja, ja me päädyttiin sitten lopulta siihen lopulliseen tuotokseen. Mutta jutellaan nyt vähän Joanin Lauri Perämäen kanssa, että minkälainen projekti heidän näkökulmastaan oli ja mitä siihen liittyy. Lauri Perämäki Joanilta, tervetuloa. Kiitos mukaan. paljon. Ihan tähän alkuun, kerroksä meille, mitä Joan tekee, minkälainen yritys Joan on? Joo, no, kerronpa hyvinkin. Me ollaan oltu olemassa 10-11 vuotta, tätä on nykyään jo yli 11 vuotta. Ja siis meidän taustat lähti 3D-mallintamisesta ja sitten pelimoottori kehittämisestä. Ja meillä käytössä on tämmöinen pelimoottori kuin Unreal Engine 4, jossain vaiheessa sitten sen seuraava iteraatio. Mutta ehkä meidän perusperiaate on tavallaan, että me saadaan 3D- ja pelimoottorisisällöistä sit kaikille eri päätelaitteille projekteja, jotka saattaa olla tapahtumia tai virtuaaliympäristöjä, jotka on sitten käytettävissä aika moniin eri tarkoitusperiin. Mutta ehkä keskeistä se, että siinä missä perinteisesti näillä työkaluilla rakennetaan pelejä, niin puhuttiin sitten tietokoneista tai pelikonsoleista, niin me tehdään näitä pääasiallisesti yrityskäyttöön ja eri projektien organisaation tarpeisiin, niin ehkä se on se, mikä meidät vielä ainakin toistaiseksi erottaa ehkä niin kuin monista muista tämmöisistä toimijoista, jotka samoja työkaluja sitten kuitenkin käyttää. Ja ollaan päässyt tekemään monenlaisia projekteja tässä vuosien varrella. Tosi paljon tehtiin aluksi virtuaalilaseille projekteja, jotka oli sitten organisaatioiden tämmöisissä esittelytiloissa, fyysisissä showroomeissa, tapahtumapaikoilla. Ja sitten vähitellen alettiin tuomaan myös projekteja, jotka oli käytössä kosketusnäytöillä ja sitten taas suoraan selaimessa, jossa tavallaan suuri määrä silmäpareja oli tavoitteena saada sitten joissain projekteissa kuitenkin näkemään sen, ja luonnollisesti näitä verkkopohjaisia effortteja kiihdytti aika paljon toi pandemia-aika myös meillä päässä, että virtuaalilaisen vaihtaminen kasvoilta toisille ei ollut silloin se paras vaihtoehto, että ihmiset kokoontu vähemmän, mutta nyt toisaalta me ollaan aika uniikisti jopa positioitunut tähän niin kuin hybridiajan tarpeisiin, ja missä tulee todennäköisesti olemaan ihmisiä, jotka kokoontuu, mutta sitten ihmisiä, jotka haluaa olla mukana siinä tekemisessä myöskin omista kodeistaan etänä niin sanotusti. Niin kun me ollaan nyt tehty näitä molempia sisältöjä niin siellä paikan päällä kuin siinä välissäkin, ja ollaan selaimen ja verkon yli niin kuitenkin toimitaan, niin meillä on mahdollisuus yhdistää aika näyttävästi myöskin näitä juttuja. Niin todennäköisesti siellä on paljon juttuja myöskin jatkossa, ja sanotaanko, että näkyvyyttä saatiin myös paljon näillä virtuaalikonserteilla pandemian aikana, että mainittakoon, niin sitten sekin päästiin tekemään kansainvälisiäkin toteutuksia. JVG-vappukonsertti sai tosi paljon huomiota, ja päästiin tekemään aika vaikuttavasti myös kaikille Nightwishin faneille tämmöinen 2-päiväinen virtuaalitapahtuma, niin kyllä tuossa on paljon päässyt monessa olemaan mukana, että tapahtumia ja konsertteja, mutta sitten myös ennen kaikkea suurin osa meidän projekteista on kuitenkin yrityspuolen hankkeita. Sinne liittyy saattaa olla konfiguraattoreita, koulutuksia, tilaesittelyjä vastaavia. Et melkein kaikkea siltä väliltä, mutta työkalut pysyy samana ja päätelaitteen suhteen ollaan sitten vähän sallivampia, että pystytään aika monille alustoille tuottamaan. Joo, kyllä. Ja meitä nyt erityisesti kiinnostaa tässä tämä tapahtumatuotannon näkökulma, ja tuossa tulikin muutamia keissejä, sä mainitsit tuon IVGn, ja tämä Nightwish varmaan menee myös tähän niin kuin tapahtumakategoriaan, se oli maailmanlaajuinen valtava onnistus. Kyllä. Mitä muuta te olette tällä niin kuin tapahtuma-alalla tehnyt, minkä tyyppisiä juttuja? Me ollaan paljon tällä hetkellä mukana sillä niin kuin tapahtumasisältöpuolella,
Eli jossain määrin tarjottiin myöskin työkaluja, ja nykyisin meidän tämmöinen showroom-nimellä kulkeva ratkaisu myös pystyy toki toistamaan niin sanotusti asiakkaan brändiväreillä ja sillä ilmeellä vähän semmoisia ehkä eksklusiivisempia tapahtumia myöskin, mutta ei varsinaisesti koeta, että me haluttaisiin lähteä sinne niin kuin alustamarkkinaan ihan suoraan. Et se showroom on ennen kaikkea sitten, se on myös esittelytila, johon me tehdään niin kuin 3D-pohjaisia nostoja, mutta sen yhteydessä siellä on aika vaikuttava tehdä tämmöisiä erilaisia lanseeraustilaisuuksia esimerkiksi, niin siinä tapauksessa usein päädytään käyttämään sitä, mutta ennen kaikkea se niin kuin tapahtumasisältö, eli tuottiin sitten mille alustalle tai omille verkkosivuille, me voidaan tuoda meidän sisällöt aina osaksi sitä. Se voi olla pienempi sisältöosa tai sitten se voi olla se koko tapahtumasisältö, jossa me siis käytännössä käytetään noita samoja tekniikoita, millä me tuotiin artisteja virtuaalimaailmoihin, niin nyt me tuodaan sitten puhujia ja esityksiä ja tuotteet saattaa olla fyysisiä ja joskus saattaa olla virtuaalisia, vähän riippuen siitä, mitä esitellään. Hyvä esimerkki on se, että auton tai renkaan jarrutusmatkaa ei välttämättä kannata esitellä virtuaalisesti, koska ihmiset mielellään näkisivät, että se olisi niin kuin todellinen vaikutus, todellinen testi, mutta sitten taas tiettyjä esimerkiksi sen ominaisuuksia ja mitä se pitää sisällään, niin on itse asiassa aika vaikuttava ja jopa tehokas esittää sitten virtuaalisin keinoin. Ja myöskin ajan henkeä jossain määrin, kyllä se siihenkin mätsää. JVG:ssä muista saavutettiin jonkinlainen sweet spotti siinä, että se on tietyllä tavalla pelillistä sisältöä sen suhteen, miltä se näyttää. Et siellä on tuttu lokaatio, joka tässä tapauksessa oli Senaatintori, mutta mihin tuotiin kaikki nämä uudet elementit. Ihmiset tunnisti ja tajusivat, että se on vähän niin kuin peli, mutta sitten siellä oli ne artistit ja live-musiikki, joka oli ihan kaikki tosiaan niin kuin livenä, niin siinä oli niin kuin sopivasti uutta ja se oli kuitenkin riittävän tuttua, että ihmiset tiedät, että tämä menee eteenpäin, mutta että se ei ollut niin kuin liikaa, se ei ollut suoraan pelin sisäinen konsepti, jos heillä ehkä pitäisi olla tavallaan asennukset ja laitteistot taas valmiina, että mihin taas toki voi olla sitten seuraava sukupolvi valmiimpi, mutta tämä oli isolle yleisölle tosi sopiva kohta niin sanotusti. Just, eli käytännössä näytteet mahdollisuuksia niin kuin tosi moneen ja pystytään venymään ja kehittämään sitten näiden toiveittenkin mukaan aika monipuolisia juttuja. Tähän Veventiin te teitte sitten vähän pienemmän jutun ja siinähän käytännössä nyt sitten toteutettiin tämmöinen 3D-pelimoottorisisältö niin kuin tämmöisen videotarinan sisällön perusteella. Mitä te siinä ihan niin kuin käytännössä, me ollaan nyt katsottu tässä tämä insertti, niin mitä te käytännössä teitte ja miten se tehtiin siihen? Joo, eli me ensin skoupattiin, että mihin tarkoitukseen se tulee, mitä me halutaan kommunikoida ja lähdettiin sitten sen pohjalta miettimään sitä meidän sisällön roolia. Toki otettiin huomioon myöskin, että missä halutaan esittää, että tavallaan ei oltu niin kriittisiä siitä, että halutaanko me tuoda tietty määrä interaktiivisuutta ja tässä tapauksessa myös kohdeyleisö huomioiden, niin me halutaan pitää niin kuin se tapa kuluttaa sen tyylistä sisältöä, joka on selkeästi erinäköistä, niin tosi kevyenä. Et siinä, missä me voitaisiin tehdä varsin niin kuin interaktiivistakin sisältöä, niin se ei yleensä ole tarkoituksenmukaista silleen, että ihmiset haluaa päästä aika nopeasti sisälle. Eli tästä sitten hyvä yksinkertainen johtopäätös oli se, että tuodaan aika kevyesti tuommoista virtuaalisisältöä osaksi sisältöä, joka heille muutenkin on keskiössä. Ja tässä tapauksessa oli nyt tämä niin kuin tavallaan tarinan avaaminen sillä taustalla henkilöltä, joka halutaan myöskin niin kuin nähdä ja ehkä kuulla enemmän lisää. Mutta sitten taas ihmisiä on monenlaisia, että osa osaa visualisoida huomattavasti tarkemmin, ehkä lukenut paljon kirjallisuutta ja tottunut siihen, että itse lähtee piirtämään mielessään sitä tarinaa. Mutta tässä tapauksessa niin pystyttiin tuomaan heille aika niin kuin näyttäviä visuaaleja semmoista paikoista, mistä ehkä muuten oltaisiin päästy kuvaamaan ja myöskin aika tyylikkäällä tavalla sitten kuitenkin. Ja toki siellä on se sama arvo taustalla, mikä tuossa JVG:n konsertissa, tuttuja ympäristöjä, mutta selkeästi jotain pikkusen erilaista. Ja tuosta lähtisi myös aika mielenkiintoisia jatkokehityspotentiaalia, missä näitä ympäristöjä voi viedä eteenpäin tai niihin voi liittyä jotain. Voitaisiin tuoda ehkä seuraavassa vaiheessa puhuja sinne ympäristön sisälle kertomaan tarinaa. Että siellä on niin kuin monin tapoin, mutta toi oli semmoinen just vähän semmoinen meidän tapaustutkimus yhdellä lailla, että miten voidaan tuoda mahdollisimman kevyesti myös virtuaalisältöjä osaksi tämmöistä niin kuin tapahtumasisältöä, mutta ei tavallaan just koko osana, vaan niin kuin pienenä inserttityylisenä juttuina. Joo, ja tuo on tärkeä näkökulma myös siitäkin mielestä, että siinäkin mielessä, että kaikilla tapahtumatuottajilla ei välttämättä ole kauhean iso budjettia, että pienilläkin jutuilla voidaan sitten hyvin elävöittää, ja ehkä niin kuin seuraava askel tästä voisi olla just mitä sä vähän niin kuin tuossa jo niin kuin alustitkin, että miten sitä niin kuin kokijan interaktiivisuutta sit vielä lisäisi niin kuin tämmöisessäkin insertissä, että siihenkin ehkä löytyisi sit jotain
Kyllä, ajatuksia. ja meillähän oli tavallaan myös semmoisia toteutuksia tuossa aikaisemmin. Niitä on tehty viime aikoina niin paljon, mutta millä esimerkiksi katsojat pystyykin vaikuttamaan siihen ympäristöön, että mitä sillä tapahtuu. Mutta se vaatii sen, että se olisi niin kuin reaaliaikainen, eli se toistaisi tavallaan suoraan sieltä meidän pelimoottorista, mikä on se työkalu, millä me ennen kaikkea valaistaan näitä ja luodaan sinne sitä liikettä sinne ympäristöön. Se on myös se, missä me liikutetaan tätä niin sanotusti virtuaalikameraa, jota on yleensä helpoin ajatella semmoisena niin kuin ikään kuin drone-lentämisenä jossain lokaatiossa, ottaen tietenkin huomioon, että me voidaan mennä sillä myös seinien läpi ja sillä seinän toisella puolella voi olla joku ihan toinen maailma, mutta niin kuin, se on se tuotantotapa, mutta se reaaliaikaisuus vaatisi vielä pikkusen enemmän tämmöistä striimaustyyppistä juttua, ja me puhutaan silloin, kun me nauhoitetaan jotain tällä drone-kameralla, ikään kuin virtuaalikamerasta puhutaan, niin kun käytetään sanaa renderöinti, joka se tarkoittaa käytännössä ennalta nauhoitettua videomateriaalia, niin sen hyvä puoli on se, että se taipuu oikeastaan mille tahansa tapahtuma-alustalle tai sosiaalisen median sisältöihin tai muutenkin helposti jaettavaksi. Et kyllä se niin kuin hyöty ja tarkoitusperä edellä mennään, vaikka me voitaisiin just tuoda virtuaalilaseille tai joskus reaaliaikaisesti, mutta kyllä se pitää lähteä niin kuin tarkoitus edellä toteuttamaan noita aina. Joo, kyllä. No mikä teidän näkemys nyt on, kun te olette jonkun verran näitä tapahtumasisältöjä tai erilaisia tapahtumiin liittyviä sisältöjä tuottanut, että mitkä on tällä hetkellä ne parhaiten toimivimmat elementit, tai voisiko sanoa, että niin kuin hyödyllisimmät elementit tapahtumatuottajan näkökulmasta, että minkä tyyppisiä? Joo, siis meillähän syy miksi meiltä tullaan hakemaan projekteja, on yleensä se, että haetaan niin kuin wow-efektiä. Eli ehkä keskeisin lopulta, että siinä missä mä en pelkästään wow-efektillä argumentoi niin kuin virtuaalisisältöjen roolia, mutta se on monesti se, mitä meiltä kysytään, ja faktahan on se, että etenkin näin pandemian aikana, niin jokaisen yrityksen työntekijät siirrettiin himaan, ja kaikkien piti erottua siinä samassa nettisisältövirrassa. Ja jos kaikki tekee videoita, kaikki tekee case studyja, kaikki tekee tuotelanseerauksia ja webinaareja ja muuta vastaavaa, niin kaikilla ei riitä aikaa kaikkiin. Ja tietynlainen semmoinen kuitenkin niin kuin Zoom, Teams, Hangout, niin kuin ähky tulee monesti, niin niihin meiltä monesti haettiin ratkaisua, että me halutaan tehdä niin kuin eri lailla, tai me halutaan tehdä kunnolla tai isosti, tai jotain tällaisia kommentteja tuli tietysti paljon. Että kyllä se on tärkeää sen erottumisen kannalta, varsinkin kun se ennakkomarkkinoinnissa näkyy myös osittain sen meidän tuotantotavan takia, että pystytään tosi aikaisessa vaiheessa sitä tuotantoprojektia ennen sitä lopullista tapahtumapäivää, niin tuottaa aika vaikuttavia sisältöjä jo nähtäväksi, niin ihmiset tietävät, että okei, nyt tehdään niin kuin eri tavalla, tuolla menenpä tuonne osallistumaan mukaan. Niin kyllä se on lopulta niille organisaatioille tärkeää. Että ehkä toinen on se, että sikäli kun siinä tapahtumasisällön ohessa jotain interaktiivista, niin meidän toiveena se ei ole dataa vielä suoraan, mutta se, että kun sulla on oma mahdollisuus vaikuttaa, tehdä, siirtyä eteenpäin, se voi olla hyvin yksinkertaistakin kliksuttelua niin sanotusti, mutta että ihmiset käyttäisi enemmän aikaa sen sisällön parissa, mikä antaa sille organisaatiolle enemmän aikaa niin kuin kommunikoida se oma viestinsä. Et me tiedetään jo verkkoaikana, kuinka nopeasti ihmiset putoaa videosta, joka lataa hetken aikaa liikaa tai jostain muusta sisältöformaatissa. Että se, en tiedä mikä se on suomeksi, attention span, se on lopulta kuitenkin lyhyt. En tarkoita, etteikö siis olisi myös pitkän formaatin sisältöjä paljon myös verkossa, et en täysin sano sitä, mutta lähtökohtaisesti se on, mitä se halutaan myös antaa asiakkaille aikaa kommunikoida oma juttuunsa. Sitten mitä muut tulee hyötyjä, no niin kuin virtuaalisuutta ehkä yleensä, me tehdään paljon koulutuksia, konfiguraattoreita, noissa molemmissa se interaktiivisuus niin kesken, sun on tavallaan pakko jopa lähteä tekemään tuolla lähestymistavalla. Ja sitten tapahtumien yhteydessä niin mahdottomien vaarallisten asioiden kuvaus. Ja sitten tavallaan tietty semmoinen myös trendi vaikuttaa toki, että siellä on Applen eventeistä alkaen kaikki tehdään noilla tekniikoilla, koko ajan pyritään niin kuin siistimpään ja tarkempaan juttuun. Että kyllä me tietysti niin kuin jossain määrin pyritään tekemään myös samantyyppisiä juttuja siellä. Joo. Tämmöinen uusien teknologioiden hyödyntäminen saattaa tuntua joistakin tapahtumatuottajista ehkä vähän pelottavalta ja haastavaltakin, jos ei ole itse semmoista teknistä osaamista tai taustaa siinä, mutta mulla tuli ainakin teidän kanssa tehdä semmoinen fiilis, että te niin kuin tavallaan ohjasitte sitä projektia, että tartuitte heti niihin sisältöihin ja toitte ideoita, että miten tätä voisi tehdä, että siinä ei niin kuin tuottajan näkökulmasta tarvinnut kovin paljon semmoista osaamista, mutta jos tätä nyt niin kuin joku miettii, niin jos teidän kanssa haluaa tehdä sisältöjä, niin minkälainen lähtötaso tulisi olla, mitä tulisi ottaa huomioon tai mitä pitäisi tietää? Mitä halutaan saada aikaiseksi ja miksi koetaan ehkä alun perin, että
näillä voisi olla sellaista vaikutusta siihen kohderyhmään. Että kyllä me osataan sitten tavallaan se niin kuin formaatti ja mistä se projekti lähtee, niin se prosessi me ollaan niin kuin osataan kuvata auki ja sen takia meikäläinenkin täällä on käytännössä duunissa. Että se on tietyllä tavalla semmoinen niin kuin lyhyt opettavainen polku, jossa voi vähän näyttää muutamia vaihtoehtoja. Vähän aikataulusta riippuen mä voin näyttää aika suoraviivastikin yhden, joka on mun mielestä paras. Sitä voi luottaa siihen. Tai sitten mä voin maalata 2 vaihtoehtoa, että niin kuin, no näiden välillä riippuen nyt vähän tapahtuvan painotuksista, että mitä lähdetään tekemään. Jos on oikein paljon aikaa, niin sitten voidaan katsoa niin sanotusti kaikki polutkin ja ne, mitä tulee ehkä niin kuin 6 kuukauden päästä tulevia juttuja, että jos on semmoinen niin oikeasti tarve puskea jotain uutta, koska meille tulee monesti myös semmoisia projekteja, että tietyllä tavalla me näyttäydytään osin olevan siinä niin kuin uudessa päässä, että jos sillä on jo jonkinlaista itseisarvoa projektin suhteen, niin monesti valikoidutaan tietysti myös silloin, mutta pystytään hyvin suoraviivaisestikin siihen, että tämmöinen asiakastarve meidän mielestä virtuaalisella voisi toimia tämän takia tässä hyvin. Se on ihan riittävän lähtöpohja, että tavallaan teknisesti ei tarvitse ymmärtää kovinkaan paljon, me kyllä kuvataan miltä sitten niin kuin, ja annetaan hyvin esimerkkejä. Sille, että tällä ei ole mitään eroa sen kanssa, että kun se on video, mutta se tunnelma vaihtuu, koska siellä ei näy se videon niin latausikkuna alla ja play ja pause on poissa, niin koetaan, että ollaan virtuaaliympäristössä, vaikka formaatit on helppoja, ne on videopohjaisia jossain tapauksissa, niin se ei ole lopulta niin ihmeellistä, kun siihen pääsee sisällä. Ja monilla on projektien jälkeen aika hyvä fiilis, koska kyllä siinä oppii ymmärtää myös aika paljon näitä projektin aikana. Joo, kyllä. Vielä lopuksi viimeinen kysymys. Mitkä sä näet, että on niin kuin vahvimmat trendit, mitkä nyt näihin uusiin toteutustapoihin liittyy ja mitkä on tulossa? No, siellä on tämä hittisana metaversumi tietysti kauheasti alla, mutta mä yritän nähdä sen kaiken läpi niin sanotusti. Fakta on se, että suuret organisaatiot investoivat ihan törkeästi tällä hetkellä. Jännitetään vaihtaako Facebookin nimeään tuossa viikon päästä, mutta 10 000 tämän alan duunia lupasivat 5 vuoden sisällä Eurooppaan. Et siellä on jo yksi Netflix. Ja AR-kulma panostetaan sitten paljon siellä kanssa. Että... Todellakin. Siellä on monta teknologiaa, mikä tulee sen osalta yhteen. Siellä on digitaalisen taiteen omistajuutta näiden NFT-systeemien kautta. Ja siis sit siellä on myös se, että niinku Amazon, Netflix, muut, kaikki tällä hetkellä ostaa pelistudioita, mikä liittyy niiden tulevaisuuden visioon. Että sieltä saattaa tulla, Netflixissä on paljon esimerkkejä tämmöistä niinku kevyen interaktiivista sisällöistä jo, mutta se tulee tosi vahvasti lisääntymään myöskin siellä. Mutta kyllä tuo niinku pelimoottorin monikäyttöisyys on ehkä se, että se, mitä mä aina yleensä sanon siinä kohtaa, kun mietitään ehkä niinku viimeisiä vaiheita vielä, että halutaanko me just 3D-pohjaisesti tehdä tämä projekti, että me pystyttäisiin tekemään vaikka vähän toisellakin tavalla, ja siinä ei tarvittaisi tätä, ja kustannukset oltaisiin vähän samassa tai joskus jopa halvemmalla, mutta on ehkä se, että olisi niistä tuotteista, ympäristöistä olemassa ne 3D-mallit. Me ei ihan varmaksi voida sanoa, minkä näköisiä meidän laitteet on 5 vuoden päästä, mutta hyvin todennäköisesti sisältö on 3D-pohjasta, ja se tiedostoformaatti niin sanotusti pysyy, ja jos ei pysy, niin sitten meillä olisi tullut jonkinlainen 2 vuoden gäppi siinä, missä kukaan ei olisi tehnyt videopelejä ollenkaan, ja se ei kuulosta tällä hetkellä todennäköiseltä kehityssuuntaukselta, että kyllä tulevaisuus on niin sanotusti kolmiulotteisempi kuin nyt, riippumatta siitä, että ollaanko me kuinka paljon vielä kännykän ruudulla, vai onko meillä jo aika kolmiulotteisen näköisiä juttuja jo osassa sisällöistä. Joo. Mielenkiinnolla odotetaan. Hei, Lauri, kiitos tästä haastattelusta. Hei, kiitos oikein paljon. Kaikkea hyvää sinne. Kiitos. Kun sitten päästiin elokuuhun, niin koronatilanne oli täällä Turun alueella leviämisvaiheessa ja Turun musiikkijuhlat teki pikaisen päätöksen perua 14.8. järjestettävä tapahtuma. Meillä oli kuitenkin tämä videoinsertin toteutus siinä vaiheessa jo niin pitkällä, että me päätettiin jatkaa tätä projektia tietyin sisällöllisin muutoksin ilman sen tarkempaa tietoa siitä, että olisiko sitä toteutusta sit mahdollista hyödyntää myöhemmin tavalla tai toisella. Ja me tässä vaiheessa sitten jätettiin jotain pieniä yksityiskohtia sieltä pois, eikä oltu ihan niin tarkkoja sen lopputuloksen kanssa kuin oltaisiin oltu siinä vaiheessa, jos tätä oltaisiin nyt lähdetty viemään sitten yleisölle. Jutellaan Turun musiikkijuhlien Kristan kanssa nyt tästä ansaintalogiikasta, eli mitä hyötyä Turun musiikkijuhlat näki tämmöisen insertin toteuttamisesta heidän
kontekstissaan. Eli tässä pilotissa tämä taloudellinen lisäarvo muodostuu tuottamalla eksklusiivista sisältöä yhteistyökumppanille. Ja kun yhteistyökumppani kokee saavansa tapahtumalta monipuolista vastinetta tuelleen, niin silloin tämä yhteistyö on hedelmällistä. Perinteisten yhteistyötapojen rinnalle mun mielestä tällaisella sisällöllä voidaan tarjota arvokasta ja laadukasta osallistavaakin sisältöä, joka antaa sekä yhteistyökumppanille että heidän asiakkailleen kokemuksen arvostuksesta, sellaisesta, että heille on tuotettu jotain erityistä. Ja käytännössä tämä todennäköisesti palautuu entistä parempina yhteistyösopimuksina tai sitoutuneempana toimintana. Se, mikä meiltä tästä nyt jää puuttumaan, on tämä loppukäyttäjän kokemus, joka olisi ollut todella tärkeä saada mukaan, mutta koska tapahtuma ei toteutunut, niin meillä ei ollut sitä mahdollista tähän liittää. Eli Krista Ahonen, Turun musiikkijuhlien tapahtumatuotanto- ja myyntipäällikkö. Millaista lisäarvoa tämä oheinen insertti sun mielestä tuo tapahtumajärjestäjälle? Kyllä se tuo tämmöistä kivaa ekstra sisältöä tämmöiseen hybriditapahtumaan, joka oli tarkoitus toteuttaa konsertin muodossa, niin siihen saadaan hyvin sidottu sponsoriyritys mukaan. Tämähän oli suunnattu Osuuspankin omistaja-asiakkaille ja heidän kutsuvierailleen, niin siihen saadaan tavallaan se yritys luontevasti mukaan ja sitten tuotetaan semmoista ekstra sisältöä sitten taas hybridikonserttiin osallistuville kotoa käsin mukana oleville, jotka sitten tavallaan menettää jotain siitä niin kuin itse live-kokemuksesta, niin saadaan sitä tarkemmin balanssiin sitä. Joo, kyllä. Ja tässä oli nyt pilottikokeilu kyseessä, niin näetkö sä mahdollisena, että te tulisitte jotain tämän kaltaista toteuttaa tulevaisuudessa myös teidän tapahtumien? Ehdottomasti, että varmaan sitä just tapahtumien tulevaisuutta, että entistä enemmän on sekä se itse live-tapahtuma että sitten joku hybridiosuus, mitä pystyy sitten osallistumaan myöskin etänä, niin ehdottomasti. Joo, ja meillä käytös on se, että mitä enemmän tätä saadaan tuotua tietty niin kuin semmoinen helppokäyttöiseen muotoon, esimerkiksi kännykkään suoraan, niin se on sitten niin kuin paikkaan ja aikaankin sitomatonta sisältöä sillä tavalla. Kyllä. Ja kiinnostava elementti tietysti, että millä lailla sitä saisi esimerkiksi vuorovaikutteiseksi, että onko sitten jotain, että jos tätä katsoisi nyt vaikka omistaja-asiakkaat kotona, niin millä lailla onko joku kanava, mitä kautta he voi vaikka kommentoida tai antaa palautetta siinä saman tien, että pystyisi olemaan silleen vielä vuorovaikutuksesti. Niin tämä on mielenkiintoinen ajatus. Tätä täytyy varmaan miettiä myös pidemmällä, koska kyllä se niin kuin sitouttaa entistä enemmän, mitä vahvempi oma tunnekokemus sulla tulee siihen mukaan ja tämmöinen osallistumisen taso. Kyllä. No, miten sitten, jos tapahtumatuottaja haluaisi hyödyntää tämän kaltaista ideaa, niin miten sä koet, että millaisia työkaluja tapahtumatuottajalle tulisi olla tarjolla? Ja mitä haasteita tähän liittyy sitten tapahtumajärjestäjän osalta? No tietysti aina se, että varsinkin silloin kun kyseessä musiikki, niin haasteena on usein se äänen laatu, miten se saadaan riittävän laadukkaaksi sinne niin kuin videonauhoitukseen, miten se ääni toistuu, onko akustiikka millainen sitten, kun sitä lähdetään sitä tilaisuutta nauhoittamaan. Eli täytyy olla aika ammattimainen se välineistö, millä sitä esimerkiksi konserttia tallennetaan tai kuvataan hybridikäyttöön. Ja myöskin se tekniikan toimivuus muuten, eli se, että siinä on helppo päästä siihen tilaisuuteen mukaan. Se ei vaadi mitään miljoonia rekisteröitymisiä, vaan niin yhden tai korkeintaan 2 klikkauksen takana. Eli täytyy olla kunnon tekninen alusta, miltä sitä pyöritetään. Eli siinä mielessä siinä on jo niin pari semmoista suhteellisen hintavaakin asiaa, mitkä pitää olla kunnossa. Niin nämä on tietysti sellaisia, mitkä aina ensimmäisenä tulee mieleen. Kyllä. No heräskö sulla tai teillä siellä Turun musiikkijuhlilla jotain ajatuksia tai ideoita tämän kokeilun pohjalta, miten sitä voisi viedä eteenpäin tai soveltaa jossain muussa yhteydessä? No varmaan jo just se, että tämä kaupallinen sitouttaminen tähän, niin se tuntuu olevan semmoinen vähän niin kuin uusi näkökulma, että totta kai näitä niin kuin hybriditapahtumia on järjestetty vaikka kuinka paljon joka paikassa, mutta se, että saadaan siihen sitten niin kuin helposti niitä yhteistyökumppaneita myöskin mukaan ja heille niin kuin omaa räätälöityä sisältöä, niin se oli semmoinen niin kuin varmaan myöskin sellainen jatkokehitettävä ajatus, mikä voisi olla joskus toistekin tulla kyseeseen. Joo, kyllä. Mä näen kanssa, että nimenomaan tässä se, että se on jollakin tavalla niin kuin
personoitu tälle yhteistyökumppanilla on tärkeä ajatus, ja että he kokee, että siitä todella tulee jotakin semmoista uudenlaista, mitä he ehkä pystyy myös hyödyntämään niin kuin omassa viestinnässäkin tai missä haluakin sitten. Kyllä, kun tässähän kuitenkin lähtökohtaisesti, jos ajatellaan jotain tämmöistä videotallenne-esitystä, niin tuollahan on verkossa saatavilla kaikkien maailman huippuorkestereiden ja artisteiden esiintymisiä YouTubesta tai mistä vaan niin kuin tavallaan katsottavaksi ihan koska vaan, niin tämmöisellä henkilökohtaisella tai personoidulla sisällöllä on mahdollisuus niistä erottautua, että se on kuitenkin eri asia katsoa semmoinen, hei, tämä konsertti on nyt teille esitetty teidän asiakkaille tai teidän yleisölle, kun se, että sä katsot vain jonkun kylmän YouTube-videon tai konserttitaltion tai muualta. Kyllä, joo. Ja meillä yksi tärkeä osa-alue, mitä me tässä koitetaan kehittää, on myös nämä ansaintalogiikat tapahtumatuottajille, ja tässä tapauksessa tietty, sitä on nyt aika vaikea laskea euroina suoraan, mikä tämmöinen hyöty on, mutta näetkö sä jotain tämmöisiä asioita, mitä tässä voisi kuitenkin arvottaa ihan selkeästi ja sitten ehkä niin kuin muissakin yhteyksissä hyödyntää tämän tyyppisessä insertissä esimerkiksi? Niin, no varmaan just se personointiasia, että jos niin kun tosiaan niitä konserttitaltiointia on saatavilla ilmaiseksi vaikka kuinka paljon, niin miksi joku sitten ostaisi niin kun konserttitaltiointi sisäänpääsylippun, niin se, että siihen tarjotaan sitä jotain ekstraa, mitä sä et saa sieltä niin kuin ilmaisversioista, niin se on se keino, millä siinä sitten on mahdollisuus sitä ansaintaankin saada sitten tapahtumatuottajat. Muuten se on sitten vähän hankalaa. Totta kai näistäkin tämmöisistä hybridikonserteista on tässä niin kuin pandemia-aikana saatu kokemuksia, että kyllä niistä ihmiset vähän on valmiita maksamaan, mutta se on kuitenkin aika paljon pienempi summa kuin mitä ollaan valmiita maksaa siitä niin kuin live-elämyksestä tai live-kokemuksesta. Että siinä tavallaan se, että miten sitä gäppiä saadaan niin kuin kurottua yhteen, niin mitä enemmän ja mitä monipuolisempaa sisältöä siihen hybriditapahtumaan saadaan niin kuin tuotettua sellaista rahanarvoista ekstraa, niin sitä lähempänä ollaan sitten niitä lipun hintoja tai muita, mitä voidaan pyytää sitten live-tapahtumasta. Okei, kiitoksia Krista. Kiitos. Ja nyt tähän vielä loppuyhteenvetona, minkälaisia asioita tämmöinen projekti vaatii tuottajalta, minkälaisia ominaisuuksia tai minkälaisia taitoja tässä kysytään. Kysehän on aika tämmöisestä monipolvisesta, monen suuntaan rönsyävästä projektista, jossa ei välttämättä ole aluksi kovin selkeää punaista lankaa, mihin mennään. Eli täytyy olla näkemys siitä, että tämä homma viedään maaliin ja kykyjä siihen ideoinnin johtamiseen. Toinen asia, joka tässä tulee vahvasti esiin, on työryhmän kanssa työskentely. Tässä oli 4 eri toimijatahoa aktiivisesti mukana. Niitä neuvotteluita tulee pystyä vetämään eteenpäin ja ohjata sitten tarvittaessa oikeaan suuntaan. Tässä tapauksessa meillä oli hirveän hyvät kumppanit, joten tämä eteni helposti. Ehkä vähän poikkeuksellisestikin tässä projektissa tuli tuottajan vastuulle myös käsikirjoitusroolit ja sen johtaminen. Toki sen olisi voinut ostaa ulkoapäin, mutta nyt tässä tapauksessa aikarajoitukset tuli sitten vastaan, että ei ollut enää mahdollista tehdä sitä. Itse kuvausten toteuttaminen oli myös aika pitkälle tuottajavetoista. Näitä teknisiä taitoja, äänityksiä, valojen pystyttämiseen tarvittiin. Tarkkoja summia, mitä mikin maksoi, mä en tässä pysty nyt kertomaan, koska ne on sopimussalaisuuksia näiden toteuttajien kanssa, mutta sen verran voin antaa osviittaa, että tämmöinen freelance-videokuvaus liikkuu muutamassa 100 euroissa. Jos siihen tulee editointia mukaan, niin se on sitten huomattavasti kalliimpaa, riippuen tietysti kuinka paljon sitä työtä tehdään. Tuntivelotuksen perusteella useasti mennään. Joanin palvelut maksaa joitakin tuhansia euroja, riippuu siitä totta kai kuinka isoa kokonaisuutta lähdetään tekemään, että taivas vaan on rajana. Mutta kaiken kaikkiaan tässä on mahdollisuus saada kohtuullisen pienillä panostuksilla hyvää sisältöä aikaan. Tässä siis Vevent Case Turun musiikkijuhlat.